Joo, terve. Lähetäpäs nyt tuonne metsään suolla käymään kokeilemassa. Pakkasta loppuun 10 astetta. Hyvin kaseena nasahti käyntiin, kun kesäkelissä ei ollut lämmössä. Eilen kyllä ajoin. Laitoin vinssiin nyt jälkeen. Nyt on aika tasaista aikaa, niin lingon jätin tuonne pois, niin jos sattuu joku lumimyräkkä, niin minä tuolla Komatsulla työntelen tästä lunta pihalta sitten pois. Ja kauhalla vetellöö tuosta. Ja lokkaantuu vinssi nyt jäljessä. Nyt tullaan taas leutojakeliin ja muutaman päivän piästä, niin pitää ajella tuolla suolla. Siellä on nyt hirmu hyvä ajo tulla suolla, kun ei ajaa niihin mehtäkoneen urriin vuonna. Joo, siinä se tartin piässä oli ne johot, niin solenoidin piässä, niin ne oli nyt syyllinen tuohon tarttoon, missä ei nyt tarttaisi niin ärhäkkää, että pyörätti tarttia. Lähti kun kesäkelissä käynti. Ei, ne oli kyllä lämmin ilma. Lähetäpä sinne. Annaan tuosta tuommoinen vaihe pialle lähettää. Lähetään sinne. Nyt se on kovettana ne minun jäljet siellä. Entiset jäljet hyvästi. Ajaa meidät konnella ees taas, täristää tuo telan jälki. On huippu ilma nyt, aurinko paistaa. Aurinko ihan lämmittää. Tuo tänään on 10 astetta melkein pakkasta, mutta nyt putoisi jo se. Tuo aurinko niin paljon lämmittää, että putoisi tuo pakkanen, jotta ei vähän yli 7. Siellä on lämmintä siellä ohjaamossa, kun vähän aikaa pyörii tuossa tyhjäkäynnillä. Joo, palataanpa. Siellä tuntuu tämä minun ajelujäljet. Nämä on kovettuna kyllä aika jämäkäksi. Nämä on kovettuna aika jämäkäksi, missä minä ajelin siellä muutama päivä sitten. Tässä on tosi tihe, että tämä pitää antaa joku voisi olla ja sitten harvettu. Siellä ei ole käyty tiellä en. Tämä on kyllä nyt sopii hyvät kelit suvikelällä tänne suolla. Ajelihan minä tätä sulaa aikaa ihan Valmetilla ja peräkärri jäljessä, mutta mikäli sitten on tullut niin pelokkaaksi nyt, että ei tänne suolle uskalla tulla, ei mielellään uppui. Ajelin, että pyörät kuolo syvässä summain. Siellä on hyvääkin. Nyt on taas muutaman päivän päästä tulossa leutokeli, niin pitää ajaa. Tässä on ojaa tässä. Tähän minä panin silloin, kun ajoin aikoinaan niin risuja ja puita siihen. Että tuolla minä olin kiinni. Ajoin tuohon
etsäkone purra. Tää tuo pieninä pätkinä, jos sä et yleensä suankaa tuosta tuota puuta. Pieninä pätkinä. Tuosta sitä tuon puun kohdalta pääsisin sitten ajamaan tuonne noille puille. No niin, ruvettapas kahtomaan. Tässä on aika iso tämä runko. Tuohanko tästä? Tästä sitä pääsee ajamaan. Tuossa on kyllä tuo ura. Tuolta minä kävin tuolta niitä kelekalla. Siellä on vielä niitä kelekalla otettavia puita. On. Minkälainen tilanne tässä on? Ei ole lapioa mukana, mutta eiköhän sitä poleksimalla suu. Mistä se? Saataas kiinni. No niin. Aika koholla se on tämä runko muuten nyt. Jäässä taittella joka kohta. Nyt se olisi. Nousiskohan tuo yhtään tuosta vinttillä, niin olisi parempi karsi. Tuosta olisi kannattanut ajaa traktorilla jälki tuota. On paksu puu tänne. Hyvin on säilynä, vaikka on niin kauan ollut. Koitellaanpas mitä sanne. Liikahtaako niin on. On paksu tukki. Ois komeita tukkia.
selkää pitkänä tuo mäni. Tai mitenkä pitkänä lähtis tuolta tuo loppu. Katkaistapas. Heittäisikö se sitten tuohon? Ja koittais kiskoa sitten tuota toista pientä tähän, niin ei tarvitsisi. Kirkasta tuota sisältä. Vaikka niin pitkään on ollut nämä. Tuossa minä ajoin raktorilla tuohon vierelle ja katkaisen tuolta latvan ja otan tämän heitän tähän toista. Tässä on hyvä, kun tuota mä ajoin nyt tuohon tuo kapi veittyvä tuon lumeen sisästä. Jelkassa vinsissä ei riitä voima, mutta tässä riittää, niin saa veittyvä tuolta lumeen sisästä tuon aina tuon, kun vaan saa sinkin pian tuolta, niin vetää se lumeen sisästä tuon ja sitten taas katkaisoo ja pannoo vaijeri siihen ja annapa tuota poikki ja pannaa sitä
laajeri tuohon loppupiehän. Taha. Hyvää polttopuuta, ei oo tullut miksikään nämä. Vielä kerkii loppuja vaikka ensi talve. Tuolla on tässä on rivissä vielä kaksi runkkoa tuolla. Sitä tuolla on mistä minä kelekalla otin, niin siellä on. Tuossa on kallella yksi. Siellä on kyllä mä ruppaan vähentymään sieltä. Tuolla on sitten muutama runko. Tässä kahtoo piässä kösinet tuolta. Tässä tuo olisi parempi panna tuo ketju ensin tähän. Etä ja ketjun lenkkiin tuo. Näin ne lähtee sieltä. Tartittavaksi tuo. Tämä menis paremmin tuolta rungon alta. Sitten vetää tästä ketjusta, jos se kävi tuo. Se on voitettu se runko. Edestä tätä kiirettä pitkään, kyllä mä sieltä vähitellen lähden. Nyt sattui tämä hyvä keli.
pönttiin. Tuota otetta. Kyllä pikkusen vesi tuntuu tulla alla. Kyllä se vähän toisella tavalla tietysti vettä kuin kelekka. Tää on mielessä kohti karsia. Tuo. Vielä vähän kuin. No niin. Käpikö tämä muuten tämä koukku tähän? Käypi. Siitähän se on paras vettä. Tämä pitää ketju tuolla paremmin tulla alle. No niin. Joo, tämä käpi näkyy tuosta. Oho. No niin, minäpä otan tuosta enimmiä oksia pois. Karsin ja... Monet lämmitykset on siinä. No niin, nytpä ne on siinä jäljessä. On mahtava tukki tuiksi. Kolme aika pitkiä tuli sitä. Täällä on lämmintä täällä ohjaa. Nyt kun lähdetään kotiin päin, siinä on monet uunin lämmitykset. Se on semmoista vähän kelloutunutta, kun se puhattuu tuota. Mistähän pääsi tuosta nuilleen? Tuolla on aika hyvästi koholla yksi lukko. Tuossa on kallistunut yksi, mitä sanottu se. Tänä päivänä ei kun nämä viiä. Tarpeellisen liikunnan sai tälle. Joo. Sieltä ne lähti tulemaan. Tuostahan myy mennään, niin ei tule niin jyrkkiä muuttaa. Tästä. Tuossa minä olin upoamassa.
treenannu millään. Tuolta minä otan seuraavaksi yhden ruvun. Siinä on oja, sitä ei oikein pääse. Tässä on aika syvä oja, mutta tässä mulla on silloin, kun tein tässä savottoa, niin minä panin siihen risun. Tästä koittaa. Kiitoksia vaan, kun oli jo tässä tätä puuta ottamassa. Saattiin porukalla hyvin. Tuossa se on ojaaminen. Pääse tuosta ojasta ehkä yli. Tuo runko pitää vettää tänne. Sieltäpä se lähtee.